Moikka ja tervetuloa taas uudelle videolle. Tällä videolla matkustetaan siis kohti Australian länsirannikkoa. Edellisessä roadtrip-jaksossa me oltiin Kakadun kansallispuistossa ja me tosiaan ajettiin sieltä eilen Catherineen. Pysähyttiin siinä matkan varrella Nitmiluk kansallispuistossa Edith Fallsilla. Siellä oli taas muutama semmonen uima-allas ja vesiputous ja pulikoitiin siellä. Tehtiin muutaman kilsan kävelylenkki ja tosiaan leiriydyttiin sitten Catherinissa ja ollaan sieltä lähdetty tänä aamuna kohti sitten Western Australiaa. Me ollaan nyt ajettu sellaiset parisataa kilometriä ja tosiaan tää on tämmönen Victoria River-alue. Täällä näkyy joki taustalla ja me pysähyttiin nyt tähän lounaalle ja jatketaan sitten matkaa. Tänään olisi tarkoitus päästä Lake Argyleen asti. Me ollaan nyt jossain Timber Creekin kohdilla, vähän sen ohi, ja otettiin pieni jaloittelubreikki. Täällä on tämmönen iso boab-puu, johon tällainen heppu kuin Augustus Gregory on kaivertanut päivämäärän 2. päivä heinäkuuta 1856, kun se on täällä ollut selvittämässä, että olisiko tää hyvä läiskä maata asuttavaksi, tai että vois perustaa jonkun kunnon koloniaalin tänne. Tää on aboriginaaleille pyhä paikka. Aika cool, kun tossa on toi kaiverrus noin selkeästi. Okei, pakko korjata. Ei se ollutkaan se Gregory äijä, joka ton kaivers, vaan se oli tämmönen heppu kuin Thomas Baines. Se oli ilmeisesti tän retkikunnan taiteilija, joten hän kaiversi tämän puun. Täällä sanotaan myös, että älkää missään tapauksessa nykyään enää kaivertako näihin puihin. Se on haitallista tälle. Ei näytä kauhean hyvä kuntoiselta tääkään puu tän takia. Mutta tähän on siis kaiverrettu sekä alku- että loppupäivä tälle ekspeditiolle, mikä tää on, selvitysretki. No niin, nyt ollaan päästy tänne Länsi-Australian rajalle. Siis Länsi-Australian ei saa tuoda mitään tuoretta, tai siis ainakaan hedelmiä ja ties mikä lista oli mitä ei saa tuoda. Esimerkiksi sweet potato, siis toi pataatti, sitä saa tuoda. Mutta porkkanoista pitää leikata ne päädyt pois, niin ne me saadaan viedä. Ja sitten me saadaan kokata kaikki muu, mitä täällä on tuoretta, ja säilöä ne ja ottaa mukaan. Mutta tuoreena ei saada muuta viedä tonne rajan yli, joten meillä on nyt täällä tämmönen pieni kokkaustuokio. Tehdään vähän pannukakkuja, saadaan käytettyä meidän banaaneja ja sitten kokataan kaikki noin meidän vihannekset valmiiksi. Mutta säästää vähän ainakin ensi ruoanlaitolta sitten aikaan. Ei tää mitään haittaa. Huomenta. Siis kattokaa näitä meidän maisemia. Ihan sikamakea tää meidän telttapaikka. Krokotiilit ei syönyt meitä. Siirrettiin eilen kelloja 1,5 tuntia taaksepäin, koska ilmeisesti Western Australiassa kello on vähän vähemmän kuin tuolla Pohjois-Territoriossa. Tosiaan kello on nyt 5 ja me ollaan täällä ihan hereillä. Mutta se on ihan hyvä asia, koska tänään on pitkä päivä tiedossa. Me ollaan tällä hetkellä ihan lähellä semmoista Argyle-järveä, jonne me ollaan nyt lähdössä kohta pulikoimaan. Ja sitten me jatketaan matkaa kohti Kununurraa. Saatiin leiri pakattua kello tai 6 aamulla ja me ollaan nyt täällä järvellä. Jos mä oikein muistan, niin tää oli Australian toiseksi suurin järvi, joka on man-made, niin kuin ihmisten tekemä. Huomenta ja tervetuloa Purnululun kansallispuistoon. Me ajettiin tänne eilen illalla. Meni melkein pari tuntia ja 50 kilsaa sellaista kunnon kuoppatietä, missä oli kaikki joen ylityksiä ja sun muita. Onneksi auto kesti sen. Oltiin yötä Leirintäalueella ja nyt tultiin sitten ensimmäiseen nähtävyyteen. Tää puisto tunnetaan ehkä paremmin nimellä Bungle Bungle. Eli täällä on tämmöisiä ihan kreisejä kiviä. En mä tiedä miksi näitä pitäisi sanoa, mutta me lähdetään nyt vähän tekemään lähempää tuttavuutta niiden kanssa. Tää paikka on ihan crazy, siis tuntuuko olisi jollain eri planeetalla tai jossain leffan lavastuksissa, mutta ihan kuin tää ei olisi mikään oikea mesta.
Noi raidat johtuu kuulemma siitä, että tuossa hiekkakivessä on erilaista savea, eli oransseissa osissa on rautaa, mikä taas kuivattaa sen kiven, eikä siihen ei syntyä cyanobakteeria. Ja sitten näissä kosteemmissa harmaissa raidoissa taas kasvaa tätä bakteeria. Nämä kivimuodostelmat on kerrostunut joskus 100 miljoonia vuosia sitten, ja ilmeisesti aboriginaalit on kyllä asunut tuolla alueella pitkään, mutta länsimaalaiset löysivät tämän alueen vasta 1980-luvulla. Kunnon hiki taas päällä. Nyt me käveltiin tällaiselle Echidna Chasmille. Tää on joku tämmönen halkeama täällä kalliossa. Ja tuolla menee tämmönen pieni kuja, mitä pitkin voi kävellä. Hyvää huomenta Kiinan muurilta. Me ollaan tuolta Kiinaan. Ei vaan. Me ollaan Halls Creekissä. Leiriydyttiin tuossa läheisellä ilmaisella alueella ja nyt käytiin tuossa keskustassa ilmaisen wifin äärellä vähän suunnittelemassa tämän päivän reittiä ja tultiin tsekkaamaan Kiinan muuria. Päivän opetus on, että jos päättää pelkän lookoutin sijaan lähteä kiipeilemään muurille, niin kannattaa vaihtaa kengät. Ei kannata lähteä rikkinäisillä läpsyillä. Nyt ne on nimittäin aivan riekaleina. Että tälleen päätyy vaan kiipeilemään paljon jaloin Kiinan muurille. Me ollaan ajettu melkein koko päivä ja nyt me ollaan Tunnel Creekissä. Tää on tämmönen joku historiallinen tunneli, jossa on ollut jotain aboriginaalien ja koloniaalityyppien välisiä sotia sun muita. Täällä pitäisi olla lepakoita, krokotiileja ja kaikkea jännää. Tää on ihan sikamakea, tää on tämmönen tunneli. Me ollaan kävelty täällä veessä ja tunnelissa täältä ei varmaan näe yhtään mitään, mutta ei ole vielä näkynyt krokoja. Siis tää on niin cool tää luola. Me käveltiin tänne toiseen päähän. Me nähtiin lepakoita, krokotiili, ihan vaan siis tommonen freshi, makeen veden krokopieni. Sitä oli vähän sairaan vaikea saada kameralle, kun täällä on niin pimeetä eikä mulla ole mitään kunnon megavaloa. Meidän kaikkien mitkä nää on? Ei hehkulamput, siis oikeesti. Mikä tää sana on? Otsalamppu. Nää on tosi huonolaatuisia, joten ei oo ihan hirveän hyvät kuvausvalot nyt käytössä. Mut nyt meidän täytyy lähteä takas tonne tunnelin alkuun ja ajaa leirintäalueelle. 10. päivä leirissä. Me ollaan aivan sontasia, siis suihku ei ole nähty varmaan 4 päivään tällä hetkellä. Käytimme kyllä uimassa pari päivää sitten järvessä, joten ei tää ihan niin paha tilanne ole miltä kuulostaa. Mutta tänään mennään Broomeen ja toivottavasti siellä sitten päästään suihkuun vihdoin. Suihkun puute on ehkä ainoa ongelma tällä hetkellä, että muuten leirielämä sujuu oikein mainiosti. Täältä saa nukuttua tosi hyvin ja jotenkin niin siistiä herätä auringon myötä. Ei tarvi herätyskelloa eikä mitään. Vihaan aamuheräämistä, mutta täällä mä oon ennen 5 ihan iloisesti pystyssä, joten sille erittäin isot pisteet. Ja mehän mennään siis automaattisesti nukkumaan joskus 8 aikaa tai jotain. Et pimeän tullen pistetään teltta pystyyn, laitetaan ruokaa, paistetaan ehkä vähän marshmallows, vaahtokarkkeja ja sit unille. Siinä on meidän rutiinit. Eilen löydettiin taas ihan hyvä tämmönen telttapaikka, tää on ilmanen. Kohta lähdetään ajamaan Derbyn kautta Broomeen. Kiitos, että oot kattonut tänne asti. Me päästiin just Broomeen, tultiin leirintäalueelle, hypättiin suoraan märeen. Ihana toi turkoosi väri. Seuraavan päivän kohokohta, eli päästään vihdoin suihkuun. Joten tää video päättyy tähän näin. Jos tykkäsit videosta, niin laita peukut pystyyn ja me nähdään taas ensi videolla. Moi moi! Seuraavassa jaksossa kiipeillään pitkin seiniä Karjinin kansallispuistossa. Muista tilata kanava niin et missaa seuraavaa jaksoa.